koira kalastaa. Ai ai. Nappaspa komia kuhaa tuosta. Noin 47 senttiä. Tää ruokakalaa siitä. Sieltä. No, vähän pienempi kuha. Syvälle on vetänyt tuo. Mulla on furia tässä nyt. Sieltä. No kylläpä purttaillu. Tää haavilla tämä nyt ei piäsi. Niin on komia kuhaa kanssa. Mä oon alkanut kunnon ruokakaloja. Sieltä. Sieltä tullut. Sieltä tullut. Komieta kuhko ja furio. Furian kuule napsi. Ei vaan kuhaa nousi. Mikado Furia on nyt otti pelinä ja uusi järvi tosiaan kyssessä. Sieltä. Ihan pohjasta, pohjan tuntumassa tuli tuo kuha. Tämä ei oo
mittakuhho, että siellä on venne, siellä on mittakuhho, saalista mitä on tuolla. Kolme on ruokakalloa siinä, kolme kappaletta. Että. Nyt otti vertikaali. Nyt saa vertikaali ottamaan. Pistettäpä äkkiä, siinä on lissee kuhia näköi. Koitetaan saada uusi. Tuliko vähän parempi kuhaa. Täsmä vertikaalia. Ei kun vain kuhan päälle ja vertikaali pohja. Ihan imas kokoonna. Siellä on nyt tämän verinen mikadosaira. Oranssi, 17 senttiä. Se oli 53 senttiä tuon kuhan mitta ja se on hyvän kokoinen ruokapala tuo. Nyt olisi kaveria tarjolla siellä. Otetaan tähän vähän tämmöstä raakapätkeä samman jaksoon, että ei pelkästään tuota. Vähän vientää, kuule, onko tämä haauki? Voipa olla. Kuha se on, piruvi. Eikä ole huonon kokoinen. Kaatukke. Ihan kuule hyvän kokoinen kuha. Nyt tähän ruokakalaa. Ihan pikkusen purio. Pikkusen purio löi. Tuomas sen pikkusen furion. Furion nappas ja kahtokkepa. Jaha. Nyt näyttää mielenkiintoisen jutun. Kahtokkepa minkä kokoinen kalaosuus. Tuommoinen kala. Onko se särki vai joku? Särki ehkä. Aika iso särki. Veret valumaan ja minä laitan sen tuohon laatikkoon. Laatikkoon ja siellähän ei ole tuolla laatikossa nyt mitään. Se on vaan tuollainen laatikko, mihinkä minä nuo kalat laitan. Laita sitten, että ne ei nyt tuossa auringonpaisteessa makko. Että sinne vereistymään, vereet pihalle. Siellä on seuraava kaveri.
riittää, kunhan se on tämä äkki. Hyvin hakkoo tuohon pienempää furiaa. Hyvin tuntuu pieksä. Mikähän kaveri sillä nyt, onkohan tämä haaki? Tämä parempi kala on nyt. Mutta onko se haaki? On. Joku herra jumala, mikä kuhaa. Nyt se on enkkakuha. Jes! Jes! Se on siinä! Enkka tuli! Oon minä tätä hakenut, voi pojat! Voi pojat! Nyt se palakitti. Nyt se työ palakitti. Kahtokkeen irtos just tuo vie. Kahtokkee, perkele. Oon minä pojat hakenut tätä. Voi hyvää päivää. Siinä se on. Ai miten kaunis. On kaunis kuva. Ja siihen se otti. Furion, tämän kokoisen furion. Yes. Nyt on nimittäin mötkälle, että tuo vähän tunnusta, että ostaisi parempaa kalloa luvassa. Onko tämä se? Onko tämä se onnenpäivä, jolloin kaikki natsaa? Vaivalla löytävät paikat. Minä olen kuluttanut älyttömästi aikoo näihin paikkojen ehtimiseen. Ei vittu. Jäi ankkuri. Yes. On kuule, ei oo kuule huono mötkele tämä. Siitä otetaan ruokakala. Tuo on jo se välikoko. Mutta on kyllä, kyllä on mahtavia paikkoja ja furio. Furio on jälleen kerran suussa. Tämä pikkunen, olikohan tämä nyt 7 senttiä? Ai ja ihan käättäreissä, kun on nämä niin hienoja fiiliksiä. Tämän takia minä ihmiset kalastan. Sanottaa, että minä en tiedä tätä rahan takia työkseni. Mä minä tiedän just näihin fiilisten, ne on niin uskomattomia nämä fiilikset, mitkä näistä kalastamista tullut. Jää vielä tuohon venas tuo yksi kala ja tuohon ankkuri. En muistanut, että tuossa tuo naru on. Mutta on ollut niinku, täytyy sanoa, niin kyllä mä yksi hienompia kalapäiviä mitä on ollut, että ennätyskuhaa. Sitten se seuraavakin isompi on 55 senttinen. Että aivan loistavia kaloja tullut ja
kyllä se niinku se uurastus aina jossain vaiheessa palaakin, kun jaksaa ehtiä paikkoja ja näin ikään.